Joo, nyt pitää luentoa tuota heikkouksien muuttamisesta vahvuudeksi. Että tuota, me eletään aika raadollisessa maailmassa ja tuota, kaikkihan haluaisi olla ystäviä toisilleen. Ja et kukaan ei mukamaan ristäisi toista. Mutta kyllä se tänä päivänä on silleen, että jos sä oot heikko, niin sun kurkkuu käydään. Ei suomalaista miestä vastaan ei ole suurta saatanan salaliittoa, vaan kyse on enemmänkin pinttyneistä tavoista. On totuttu niin kuin riistämään suomalaista miestä, koska se ei koskaan laittanut hanttiin niin kuin isolla kädellä. Ja tuota, mutta ihan yksilötasollakin, niin mun mielestä ne, mitä sä pidät puutteina, niin mitä sanoisikin sun vahvuuksia? Ja minkä vielä parempaa, niin ne, mitkä on sulle vahvuuksia, mun luulee, että ne on sulle puutteet. Et ne tekee tekoi sinua vastaan, jotka vahvistaa sinua. Eli se kuulostaa aika hyvältä skenaariolta. Et ne, mitä muut luulet on sun puutteet, onkin sun vahvuudet. Ja ne, mitkä on sun vahvuudet, on vielä vahvuuksia. Ja mä annan nyt esimerkin tästä, mitä mä ajan takaa, mitä on tarkoitus, että tuota, heikkoudet vahvuuksiksi. Niin mun yksi heikkous on se, että halu saada muiden hyväksyntä omille toimille. Se on meihin sisäänrakennettu. Me ollaan laumasieluja, me halutaan hyväksyntää toisilta ihmisiltä. Me haluaa päteä toisten ihmisten silmissä ja niin poispäin. Ja, mutta tuota, se on vähän vaarallinen tie, että tuota, jos sä lähdet hakemalla hakee muiden hyväksyntä, niin joko sä et saa siitä, tai sit se on sellaista, mikä, se on sellaista mitä sä et oota tai halua. Mutta että joo, halu saada muiden hyväksyntä omille toimille, niin vahvuus on se, halu toimia välittämättä reaktiosta siitä, huolimatta, ettei tuota hyväksyntää tule. Eli taas se, tiedä mikä on sun elämän tavoitteet, tiedä mitä haluat elämään, ja kulje sitä polkua. Ja älä välitä, jos muut on eri mieltä siitä, mitä sä haluat sun elämään. Tässä yhteiskunnassa aina joku tulee sanomaan, että et pysty, et kykene, et saa. Mutta jos sä toimii lain ja asetusten mukaan, niin tuota, anna palaa. No joo, luovuus ei purkannut minusta parhaalla mahdollisella tavalla. Mitähän sekin merkitsee? Nyt on luova hetki, nyt tulee sisältömateriaali koko ajan mulle ja mun firmalle. No, omaperäiset ja kunnianhimoiset ideat ja suunnitelmat ja alu kulkee omia polkuja. Että tuota, toki, että luovuus ei purkannut parhaalla mahdollisella tavalla, niin aina muiden ihmisten välillä vähän vaikuttaa siihen, että mun kirjoittaminen on muka paskaa ja videoklipit on karuja. Nämä on makuasioita. Kuka helvetti sen päättää, mikä on hyvää taidetta ja mikä ei. Nämä on täysin niin kuin tekijän ja siis tekijä tekee ja sitten on kokija, joka katsoo sen tekemistä. Ja sehän sen päättää, onko se hyvä vai huono. Mikä on hyvä tai huono elokuva? Se on niin yksilötason kokemuspohjasta. No tässä on tämä just, että kaikki tekemisen näyttää rumalta ja karulta. Ja mä oon jo pikkuhiljaa vähät välittänyt siitä. Se näyttää, mitä se näyttää. Mulla on takana pitkäaikaistyöttömyyttä ja vastustus on ollut valtava ja äärirajoilla joutun toimimaan. Ja tää on suurin piirtein sama kuin joku Renderspotin jäni olisi alkanut rakentaa roviota. Et se olisikin päättänyt peitten piikitä, vaan tuota, rakennan tästä helvetin hienon menestyvän yrityksen. Mä oon lähten samalta kohdalta ja Kotka on muutenkin vähän niin kuin yrittäjävihamielinen. Ja luovaa mieltä tukahduttava paikka, että tämä näyttää ihan siistin, mutta mua kohtaan tämä on ollut kyllä tosi vihamielinen. Ja mä olisin ajatellut lähteä pois, mutta taloudelliset intressit on pitänyt täällä. Ja tuota, on se nyt vähän parantanut nyt luovuutta ja tuota, yrittäjikin kunnioittaa, mutta senkin takia, että Kotka on nyt ollut 2 vai 3 kertaa, niin yrittäjäilmapiirillä siellä pohjasakkaan, niin kaupunginjohtajat ja nämä virkamiehet on paskonnut housuihinsa. Ne on itse tehnyt aikanaan tämän olosuhteet sellaiseksi. Ne on aikanaan itse luottanut satamaan ja savupiipputeollisuuteen. Ja sitten kun savupiipputeollisuus on sammuttanut piippuunsa ja iskenyt tuhansia ihmisiä työttömäksi ja yrittäjät on sanonut, että tämä on vihamielinen paikka, että täällä kannattaa yrittää, niin vittu ne on paskonnut housunsa nämä virkamiehet ja poliitikot. Mutta tänne on nyt jääty ja täällä ollaan. Halusinpa tai en, tai haluspa Kotka tai Karhula, että, mutta täällä ollaan ja tuota, toivottavasti joskus lähtee kuviot menee paremmin, että pääsen Tampereen. Mutta joo, vertailua muihin luovan alan ihmisiin ei synny. Kulin omia polkuja ja olen edelläkävillä viihteissä tai tulen olemaan. Joo, esimerkiksi, no vielä ei olla viihteessä edelläkävijä, niin kuin kaikki näkyy, että tää on karu ja rumaa ja näin. Mutta on mulla silleen muna, että mä olen, että pelimieskulttuuri ei ole mikään naisten pokaamista, vaan sillä on tarkoitus estää jokellakin Kauhajoen. Että minusta löytyy munaa, mitä kovin monella yrittäjällä ei löydy.
Näkemykseni eivät ole helposti omaksuttavia tai brändättäviä. Jaa. Omat selkeät näkemykset ja visiot sekä tahtotila niiden takana. Vittu, se riittää. Rahaa kuluu enemmän kuin sitä tulee sisään. No. Osaan toimia pienelläkin resursseilla, eli hallitsen improvisoinnin päälläkin rahalla. Se on justiinsa tässä luovalla puolella vielä, että isot resurssit vai pienet resurssit. Isoilla resursseilla periaatteessa voi toteuttaa melkein mitä vaan, mutta tuleeko sitten toteutettu? Kun pienillä resursseilla, niin sä joudut kipristelemään ja improvisoimaan ja niin kuin käyttää mielikuvitusta ja tulee semmoinen tahtotila, että tää tehdään. Tähtien sota tehtiin aikana äärirajoilla ja monet tällaisen niin kuin viihteen peruskivet on ollut ihan niin kuin äärirajoilla toimimista. Ja mun ne on vaan halunnut toteuttaa sen, ne on käyttänyt kekseliäisyyttä. Ne ei ole antanut periksi, ne on ollut luovia mieliä. Yksinäisyys. Iso ongelma, iso yhteiskunnallinen ongelma, muakin vaivaa välillä. Omat näkemykset omin ehdoin. Tai omat näkemykset omin ehdoin, tuoko se yksinäisyyden? Kumpi on ennen, muna vai kana, kana vai muna? No yksinäisyys. Onko se ongelma vai ei? No mieluummin mä oon yksin kuin huonossa parisuhteessa. Mä en oo koskaan kun ollut parisuhteessa. Mä oon nyt kuullut ja nähnyt noita aika pieleen menneitä parisuhteita. Ja oon huomannut, että joskus on ollut ihan kiitollinen tuon poikamies, että en oo niin pahassa. Suoraan sanottuna taistelutilanteessa, kun kahden ihmisen rakkaus muuttuu vihaksi. Yksinäisyys väli painaa. Mä oon netissä, mulla on kavereita. Pointti mun mielestä yksinäisyys on alistusta siihen vai ei. Jäätkö sä kotiin surkuttelemaan vai lähdetkö sä tekemään jotain? Kyllähän elämänsä saa niin paljon tekemistä ja täytettä, jos haluaa. Jos ei muuta keksi, niin tulee jonne mettää, menee kaivaa 5 metrin kuoppaa. Siinä menee päivä nopeasti, eikä tarvi olla yksin, kun syttyset tulee siihen. Nämä on valintakysymyksiä. Oot sä niinku uhri vai et? Että kaikkihan saatana tuntuu saatanan salaliitot sinuun vastaan, jos saatat semmoisen asenteen, että joka ikinen vastoinkäyminen kaataa sut. Yksi päivä tuleekin semmoinen vastoinkäyminen, joka kaataa sut. Mutta voittaa toimia rakentavasti ja vähän positiivisemmin. Ja niin kuin tämä piippaus ja nämä rekat kuuluu, niin tämmöinen rakentava henki. Ja mä toivon myös, että ne, jotka katsoo tätä, niin saa rakentavia. Ei tässä ole tarkoitus tehdä mitään narsistia, vaikka tämä voi kuulostaa siltä. Vaan näillä metodeilla, mitä mä tuon esiin, koitetaan saa se hallinta omaa elämää. Että muut ihmiset ei päättäisi meidän elämästä tai päättäisi, että mitä meidän elämää pitää tulla ja mitä me saadaan tehdä, vaan me itse päätetään se, mitä me halutaan elämään ja millään ehdoilla. Kumminkaan riistämättä muita. En ole uskottava. No tää on välillä tulee just tollasia, varsinkin vittu nää tutkijat ja apuraha-ihmiset. Ei mulla ole korkeasti koulutettu ihmisiä mitään vastaan, mutta ei ne tiedä vittu äärirajoilla yrittämisestä ja Steve Jobsista asenteesta paskan vertaa. Että mä näen kuule siitä, että olen täysin uskottava omin ehdon ja omissa maailmoissani. Että tässä ympäristössä, missä mä nyt oon, niin vittu mun puhe on täysin uskottava. Ne, jotka katsoo tätä, ne joko hyväksyy, mitä mä sanon vai ei. Toihan on valtapeli, toi on se mistä lähettiin, että halu saada muiden hyväksyntää omille toimille, niin sen on käänteinen juttu. Ne, jotka tulee sanomaan mulle, että mä en ole uskottava, ne haluaa mun hyväksynnän heidän näkemykselleen. Että ne on itse epävarmoja, ne on itse vähän paniikissa, kun joku uskaltaa, on rohkea, menee eteenpäin ja ne itse uskalla samaa. Niin ne tulee sitten vähän niin kuin hattukouras, että sä et ole uskottava. Myönnä nyt perkele, että sä et ole uskottava. Sä et voi olla uskottava. Mutta mitä sitten? Ei nekään mun mielestä uskottavia. Tai mun mielestä on vähän surullisia kavereita nämä tutkijat ja nämä. Että ollaan jossain tutkijan huoneessa ja tutkitaan elämää, jonka muut on elänyt, mutta itse jää oma elämä elämättä. Että en mä arvosta niitä ollenkaan. Elämä on tekemistä, riskien ottamista, eteenpäin menemistä. Just nämä Steve Jobsit ja Mark Zuckerbergit, Rupert Murdochit, Juha Vuoriset, Samuli Torppu. Tehdään ensin ja katsotaan sit, olisiko kannattanut tehdä ollenkaan. Että Spede on hyvä esimerkki. Spede teki ja sitten nämä tutkijat kirjoittelee myöhemmin, että mitä ihmettä Spede oikein tekikään.
kun yksikään tutkija ei pysty samaan, mihin Spede pystyy. Olen kärsimätön. No, tämä on paha rasti. Tästä on tosi vaikea päästä eroon, mutta miten tämä muutetaan vahvuudeksi. Pystyn sopeutumaan muuttumiin olosuhteisiin. Se on ainoa, että jos tuntuu siltä, että muut elää rikkaampaa elämää kuin itse ja niin kuin haluaisi samaa elämää, niin sun on välillä opittava niin kuin sopeutumaan, menemään hitaammin. Ja joskus, jos sä niin kuin teet paljon hommia, niin joskus on pidettävä lepopäivä. Että sä et voi, sanotaan, että sä myyt jotain ja sulle viikon päästä soitetaan ja sanotaan, että tehdäänkö tilaus vai ei. Niin jos sä lähdet sen viikon aikana soittelemaan tai yrittämään, että teettekö sen, saanko mä sen sopimuksen, sä itse ryssit sen. Sun on vaan odotettava se viikko, on vaan opittava odottamaan ja olla kärsivällinen. On aika mennä eteenpäin ja panostaa kaikki. Mutta on sitten aika, kun on sen tehnyt, niin laskee irti ja katsoo, mitä se tekeminen on. Tärkeintä on rytmitys. Elämässä on rytmi, kaikessa on rytmi. Joskus pitää mennä kiihkeämmin ja joskus vähän hitaammin. Ja näitä asioita ei voi opettaa, koska kyse on loppujen lopuksi sinusta, sun tavoitteista, unelmista, sun toimintatavoista, sun kontakteista. Mikä sopii mulle, ei todennäköisesti sovi sulle. Ja näin poispäin. Että pitää oppia sopeutumaan, oma itsetuntemus on tärkeää. Ja sitten tosiaan rakentaa elämässä niin kuin laajan sosiaalisen, sanotaanko kokemuksen, tai siis silleen, että sulla on työtä, sulla on ystäviä, sulla on harrastuksia, sulla on rakkaussuhde, sulla on sitä, tätä ja Ja sitten kun yksi asia alkaa kannittamaan, niin kuin vaikka työelämässä, niin siirtää energian harrastuksiin. Että laskee irti ja niin kuin antaa hermojen levätä ja näin poispäin. Joo. Se oli siinä. Laitan roskikseen kohta, mutta tuli tommonen näyttävä. Erikoisefekti. Joo, tässä oli se, että tärkeintä on just se, että se, mitä sä koet sun luonteenpiirteissä ja näet, mitkä on niin kuin hidastaa tai tekee sut heikot, niin koita nähdä ne eri lailla. Kääntä katsentokantaa. Että jos sä koet olevas hidas, niin silloin sä oot harkintakykyinen. Ja päinvastoin. Ja tämä on just todella tärkeää, varsinkin jos toimit äärirajoilla, että oppii toimimaan niin kuin pienillä resursseilla, improvisoimaan. Ja niin kuin mä sanoin, että kun aika mennä eteenpäin, niin aika huilata. Niin jos sulla ei ole paljon resurssia, vaan vähän, niin silloin kaikkein tärkeintä on kohdentaa ne oikeaan aikaan ja paikkaan, oikeisiin tilaisuuksiin. Että jos sä et pysty niin kuin, sanotaan elokuvan teos, että jos sulla ei ole samoin resursseja kuin James Cameronilla, vaan sulla on samat resurssit kuin jollain Samuli Torsosella, niin sitten sun pitää käyttää harkintaa ja aikaa ja vaivaa, mitä sä teet. Ja niin kuin mietittävä, mitä teet ennen kuin teet sen. Ja mut pointti oli se, että ei kannata jäädä ruikuttamaan, ja jos on niinku paha olo ja tuntuu, että on täydellinen häviäjä, niin tekee taas sen A4-liuskan, laittaa, että vaikka sanotaan, että mä oon häviäjä, niin laittaa listan siihen, että mikä tekee musta häviäjä, ja ihan adjektiivit ja nää, ja vaikka että olen saamaton, ja sit koittaa nähdä, mitä se saamattomuus tarkoittaa. No se voi tarkoittaa sitä, että mulla ei ollut mielekästä tekemistä. Mä oon saamaton sen takia, että mä en halua tehdä sitä, mitä mä nykyään teen. Ja mä haluaisin tehdä jotain sellaista, mikä innostaa ja improvisoi mua. No niin, silloin et sä oo saamaton oikeesti, vaan sun elämästä puuttuu se asia, mikä antaa sulle intohimon panostaa kaikki. Eli ongelma ei olekaan se, että sä istut aloilla, vaan ongelma on se, että sä et tiedä, mitä sä haluat elämääsi. Ongelma muuttuu. Eli nyt lähdetäänkin siitä, että mikä tuo sisältöä sun elämään, mikä täyttää sen. Mihin sä tunnet palavaa intohimoa silleen, että sä voit vaikka 25 tuntia päivästä ja työtä sen eteen. Ja sitä kohti lähdetään silloin menemään. Et sä oo saamaton, sä oot vaan tehnyt sellaista asioita, mitä et haluaisi tehdä. Nyt etsitään vaan se asia, mitä sä haluat tehdä. Ja sit kaikki energiat siihen, niitä voi kutsua myös unelmiksi. Että toivottavasti tää luento antoi nytten uusia katsontakantoja. Sori toi tilittäminen tosta kotkasta, mutta välillä nyt vähän
ryöpsähtää, sekin on heikkous, että välillä vähän tunteet tulee voimakkaammin esille, mutta silloin se tarkoittaa, että mulla on intohimoa, eli se on se voima silloin. Ja intohimoiset miehethän, niin ne on haluttua kauraa naisten keskuudessa. Ja tämä oli tässä, mä en nyt osaa ton enempää sanoa, että jokainen ihminen pystyy ihan mihin tahansa, kun on tahtoa ja haluja. Ja pitää vaan löytää se, mikä motivoi sen tahdon ja halun nousemaan itsessä pintaan.